Minä olen Hätämiikka, Miikka Niiranen Gazelle-yhtyeestä, suuri autourheilun ystävä. Siinä vaiheessa, kun mun sisäinen leijona herää, niin aika moni kaveri tuossa karting-autossa, niin ne on pelkkiä lampaita. Meikäläinen on Musa Jusa, Gazellien tuottaja, teknikko, DJ. Ja kilpailu merkitsee äärimmäisen paljon. Silloin kannattaa lähteä lähinnä karkuun. Ja siis ihan oikeastikin mä saatan törmäillä ihan minne sattuu. Tervetuloa taas Karting Club Helsingin radalle, jossa tänään selvitetään kuka on kenenkin imus, kun Gazelleista tutut jätkät päästetään tonne radalle. Eli tervetuloa Miikka Hätis-Niiranen ja Musa Jusa Jussi Mikkonen. Kiitos. Kiitos, kiitos. Teillä on ollut aika kiireinen keikkakesä takana. Mitä teille kuuluu? No, sehän on just nimenomaan aika hyvää reeniä näitä kisoja varten. Kilsoja kertyy ja vauhtia hurjaa. Maantiellä ollaan reenattu, mutta koetettu pysyä rajoitusta välissä. Ehkä joka mies ralli olisi jopa enemmän meidän laji, mutta ajomiehiä yhtä kaikki. No nyt olette päässyt laittamaan nämä haalarit niskaan ja vähän tunnustelemaan tätä radan pintaa, niin mikä fiilis teillä on? Pitäisi aina olla tällainen, kun lähdetään keikoille, että vähintään siellä pökötissä pitäisi olla kyllä tämmöinen. Kyllä Jussin kaasujalalla niin tällainen olisi ihan ehdottomasti melkein oltava, että tuossa just mietin, kun me tänne kutsua saatiin, niin mä veikkaan, että ne on ne scouting-pömpelit, mitä on tuolla maanteiden varsilla, että aina kun ne välähtää, niin siellä otetaan niin kuin tavallaan tällaista lupaavista kuskeista. Suomi on kuitenkin tämmöinen niin kuin autourheilun luvattu maa. Ja sitten sulla on tullutkin pari kertaa jostain virkamiehen tasolta kutsua, että lähdetkö ajaa kartingia. Että maksaa 2000 euroa. Miten se menee? Jotain sen suuntaista. Eli tarkkaan on harjoiteltu tätä varten. Ehdottomasti. Te varmaan tunnette toisenne aika hyvin ja on tiedossa, että miten sen toisen pään saa hajoamaan niin, että voit tulee kotiin. Niin mitä niksejä teillä on? Kyllä Jussi hoitaa ihan itse itsensä, että tässä kun se rupeaa katsoa, todennäköisesti se riittää. Mä tonne ekana hyökkään radalle, se katsoo tossa noin, hyvä jos ei pissattu housuun, niin katsotaan onko susta vielä ajamaan sen jälkeen, kun mä käyn tossa noin. Ja jos se on toistepäin, niin mä tsiikaan vaan ja opin Jussin virheistä. Mä oon semmonen, nopea adaptoija. Sanotaanko näin, että mä teen kaikki niin kuin Miikka, paitsi puoli sekuntia nopeammin, niin se on mun taktiikka. Kun te katsotte tätä tulostaulua, niin kuka on sellainen, kenelle te missään nimessä ette halua hävittää? No, mä ainakin henkilökohtaisesti täällä on paljon tuttuja, niin Ville Niemiselle mä en kyllä tahtos hävitä, että siinä on Olisi se kyllä kiva, jos ei ihan jumbo sieltä tarvitsisi mennä, mutta ei viitti liikaa kyllä rottia tai ajopuvun haalaria alkaa lähteä availemaan. Aika hurjia aikoja tuolla top kolmosessa kyllä, kun mennään tuonne 3-3 sektoon. Marginaalit on pieni. Vähän alkaa pelottaa, kun näitä katsoo. Enkä mä halua yhtään selitellä, mutta on se eri juttu, kun tuolla kun vinttikoirat lähtee ajamaan tätä näin ja pienemmät kaverit, että sit kun tuossa laitetaan raavas mies tuohon kyytiin, niin I feel for you, Ville Nieminen, me ollaan melkein yhtä kovassa fyysisessä kondiksessa ja yhtä mittava pitkä lätkäura takana. Coach on aina ollut enemmän tuollainen mies, lentävä suomalainen. Että mutta kyllä mä hattuun nostan päästä Jarelle. Se on aika hyvä ajan saanut. Se on jäänyt kuin pari sekuntia meikäläisen kierrokseen. Näillä me päästään alkuun. Mulla olisi teille tämmönen pieni yllätys. Katsotaanpa, mitä sanottavaa täällä on. Moi Hätis ja Musa Jusa. Teillä alkaa karttinkisa lähestyä. Varmasti alkaa jo vähän jännittämään, niin muistakaa ajaa rennosti ja muistakaa pitää sitä vauhtia yllä myös siellä mutkissa, niin sitä kautta ne nopeat kierrosajat tulee. Onnea teidän kisaan! Ai että. Suoraan Belgiasta, kun tuli meille. Suoraan Belgiasta tuli viesti. Se oli hyvä. Se oli hyvä vinkki. Meitä ei jännitä. Eli koko ajan kaasu pohjassa, sekö oli jopa mutkissa. Herkästi, herkkyydellä. Anna mennä mui. Nyt ei tuu hyvä heilu. No mikä herkkyys? Tää näyttää siltä kun muki tanssis. Mä en tiedä, että jännittääkö mua vaan, pitäis mun mennä vessaan. Mulle tuli kakkahätä, kun mä tätä katon. Vessassa pitäis melkein käydä, pikkasen pissattais, mut jos mä ajan niin äkkiä, että mä pääsen pissalle. Ai se oli aika löysä kyllä. Joo, ne kutsuu mua Kimi Räikköseks. Mäkin on jäämies, mä puhun niin vähän, mutta asia. Oho! Jumalauta, ei! Et vedä mun renkaita, sä ei edes oo mitään pitoa ton jälkeen. Kaveri vetää driftiä tuolla noin, hei! Jumalauta, mä haluan ainakin takanakin vaihdetaan ton jäljiltä. Onks tää etuvetonen? No mennään! Ei tää ei oo mikään sunnuntai ajelu, täältä tultiin voittaa tää homma.
Mä luulen, että mun ajo ei näyttänyt yhtään sen hurjemmalta. Ei kun ajaa, älä tuuleta! Miikka! Nyt on sammu. Aja nyt tohon maaliviivaan yli, sulla on viimeinen kierros käynnis vielä. Eho. Oh. Oikeesti? Kyllä. Mä luulin, että oli vika, kato. Se oli viimeisen kiekan merkki. Ei, voiko vetää yhden vielä? Noniin, nyt on herrat saatu tuolta radalta turvallisesti takaisin tänne taulun pariin. Miten meni? Hyvin hankala sanoa, että ei ole kierrosaikoja vielä nähnyt tossa, mutta täytyy sanoa, että race was good, but the mind wasn't buggling. Wasn't buggling. Eli yes. Siis kuuppa pysyi kasassa, niinkö? Sipuli ei hajonnut. Mahtavaa. Suomen mä tulkkaan tätä My onion is good. Hätämiikkaa, mutta joo, kyllä se vaikea sanoa. Ai niin vähän tullut ajettua, että mulla on aikaisemmin ollut se taktiikka, kun mä oon jossain firman pikkujouluissa käynyt vähän tai lajaa, niin ollut aika konservatiivinen meininki. Nyt mä vedin niin kuin tallapohjassa joka mestaan. Mä en tiedä, se ei välttämättä ole oikea taktiikka, mutta tänään mä lähdin sillä tekniikan liikenteeseen. Saa nähdä. Joo, kohta selvii. Mitä veikkaatte? Kumpi voitti? Nyt on kyllä sen verran vaikea sanoa. Mä en just tiedä, että Miikka näytti, se näytti paljon semmoiselta jotenkin loogisemmalta ja tasaisemmalta mun ajaminen. Mulla oli niin romuluista meininkiä, että voi olla, että mä vähän pelottaa, että mun slaidailu saatu koitua kohtalokseen. Mä tein paljon virheitä. Ei tainnut tulla yhtään ehyttä kierrosta. Mä pystyn joka kierrokselta niinku tavallaan esittää sen kohdan, että tossa nyt vähän tyrähti. Mutta katsotaan. Ihmisiä, nämä muutkin vaan on täällä näin. Joo, pikkasen on muuttunut ääni kellossa. Kyllä mä aika rotsia auki tänne tultiin suuta soittaa ja nyt on kyllä leukan rinnassa pahasti että tässä kohtaa. Että kunhan nyt alle minuutin päästiin, niin mä aika tyytyväinen. Mihin veikkaatte, että sijoitutte täällä? Se varmaan johonkin tänne osastolle. En ihan usko, että pääsee tänne top 3 havittelemaan. Tai näin kokeilla. Jos nyt taululle saakka päästä, niin se olisi hyvä. Siinä on tavoite. Ajamisen jälkeen. No, mutta eiköhän katsota. Tulokset tässä vaiheessa otetaan täältä ensimmäinen lappu esille. Eli täältä löytyy Miikka 34 Oho. Ja 86 siihen Satu ja Esan välimaastoon mentiin. Onko tyytyväinen? En ole tyytyväinen, mutta parannettavaa löytyy. Ja kyllä mä uskon, että tuosta saadaan vielä muutama kymmenys nipistettyä. Ihan hyvä. Kauden eka. No niin, sitten Jusa. Katsotaas, miten sulle kävi. Täältä kuule löytyy Eero ja Mäkisen välistä. Okei. Ylivoimainen voitto teidän kahden väliltä. Kyllä. No hei. Onneksi olkoon. Kiitos. Joo. No mut hei, ei hävitty ainakaan. Paitsi minä. Sanotaanko nyt näin, että ehkä paremmin meni kuin olisi voinut ajatella. Kyllä tuo elopaino haittaa tässä näin, että Jussi kävi just ennen tätä pissalla. Niin ja saunassa kävi eilen illalla, oli 2 tuntia saunoa, että sain kaikki nesteet pois. Niin se on varmaan näin. Just se, tuossa se mä vedin vaan nestettä eilen. Käykääs vetämässä nimmarit sieltä, voi Jusa aloittaa ensimmäisenä teidän voittaja porukasta. Siitä tuli taideteos. Oikein komea. Ai että, nyt on tyylikästä.